No Tuomas juoksee sinne lääkäriin ja Niko on siinä, auto seisoo siinä ja vettä tulee ja tavarat lentää, galaksit räjähtää. Ja 540 kilsa oli navigaattorin mukaan, mutta Windrift kun on kyseessä, niin kyllähän siihen nyt parista kilsaa saatiin varmaan lisää. En oo kotona. En. No tää on tässä vähän pidemmällä nyt. Ei pääse. Ai mitä, sauna on päällä? Voi vi... Ajateltiin lähteä kerrankin vähän aikaisemmin, että oltais myöhässä tuolta laivasta. Laiva lähti Turusta kello 8.30 ja siellä piti olla 7.30. Ja me ajateltiin, että nukkuminen ei siinä vaiheessa olisi hyvä idea, koska me oltiin tallilla vielä siinä kahden aikaa. Niin lähdettiin sitten siitä hoitaa asioita ja pikkuhiljaa ajaa kohti Turkuun. Niin kerättiin Helsingistä Turkuun 4 tunnissa. Ja ehittiin laivaa, joka oli ensimmäinen kerta, että ehittiin siihen hyvin, että oli 10 minuuttia aikaa siihen itse lähtöselvitykseen. Sitten lähdettiin Helsingistä Turkuun ja vietettiin siinä vajaa 11 tuntia siellä sillipurkissa. Katselin, että mummat pelaa pingoa ja sillä laivassa voi tehdä yhtään mitään. Ajettiin 3 tuntia ja navigaattorista oli lähtenyt vasta 1 tunti pois. Niin 540 kilsa oli navigaattorin mukaan, mutta Windrift kun on kyseessä, niin kyllähän siihen nyt parista kilsaa saatiin varmaan lisää. Niko, synnisumussahan se tunti, että sillä on niinku vetoja mennyt tätä Norjan vuoristoa, tai siis se oli vielä Ruotsin vuoristoa. Sitä sitten tumpattiin sinne jonkun sevyvanin perässä ja sit se hyytyi. Pikavalo syttyi ja matka katkesi siihen. Moottorin vikavalo sitten tossa pikku kiihdytyksessä ja nyt heti tää tultiin Norjan puolelle justiin. Lämmin aikoja eletään. Päästäänkö kattepiljasta? Matka katkesi siihen. Ja Niko oli vähän
hädissä, että mitä me nyt tehdään.